Tapani, hei. Kai sä nyt tajut, ettei tää ole ihan fiksua. Saatat joutua aika kovaa kuseen tästä. Esimerkiksi Linnaa. Kai sä nyt sitä haluu. Mulla ei enää mitään syytä elää. Eli on ihan yhdentekevää, mitä mulle tapahtuu. Tai sulle. Mä vaan sitä, että nyt sä et tehnyt vielä mitään tosi hölmöä. Mitään peruuttamatonta. Sä olet. Sä tapoit mun lapsen. Mulla ei enää poikaa. Nyt multa vietiin Mikankin lapsi. Syntymättömältä enkeliltä katkaistiin siivet. Avaa se. Ei. Avaa se! Siinä ylhäällä. Kato sitä kuvaa. Siinä Mika ottaa ensiaskeleita. Miltä tuntuu katsoa tappamansa ihmisen kuvaa? Tapani. Turpa kiinni! Siinä vieressä Mikan askartelema isänpäiväkortti. Se askarteli sen ihan itse. No. Mitä? Mitä sitten? Mennäänkö vaikka teille? Se ei oikein käy. Ai. Et sä halua? Joo, mut me ei vaan nyt voida mennä mun luo. Yksi vanha kaveri on käymässä. Opiskelukaveri. Okei. Emme kyllä meillekään voida mennä. Elikkä hyvää yötä sitten. Vai? Kyllä me jotain keksitään. Pane vähän irvistämään. Ihan itteensä tuntuu olevan. Pannaan tätä punaista vähän lisää, niin saadaan surut hukkumaan ja murheet pois puserosta. No, jos nyt vielä vähän. Joo, sen verran on arkipäivää kannettavana meillä kummallakin, että joskus on lupa ottaa vähän rennosti. Shh, hei. Joku tulee. Täällä poliisi, kuka siellä? Minä vaan. Tässä on Valtteri. Sun pitäis pistää toi poikas armeijaan, kun se on noin säikky. Mitä te täällä oikein teette? Sitä samaa vois varmaan kysyä sulta. Tultiin vaan pelaa bilistä. Tossa mun faija. Oho. Hauska tavata. Joo, me tästä sit varmaan ruvetaankin häipyä. Eikä minnekään, kun jäätte tänne meidän seuraksi. Eiks vaan? Kello ei vaikka mitään. Ei muuta kuin peremmälle vaan. Ja persettä penkkiin ja tästä pojille mukit. No, maistakaa nyt sitten vähän. Ettei tarvi kuivin sui istua. Joo. Supii suomalaista perinnejuomaa pojille. Terve! Istu vaan. Kun Jenni oli sitä mieltä, että sä voisit ehkä auttaa. Aha, missähän asiassa? Kyse on Elinasta. Ja Markuksesta. Aha, no kerro. Kun Markus kohtelee Elinaa niin kauhean julmasta. Ja Elina kärsii ja... Markus ei ymmärrä, kuinka paljon Elina sit rakastaa. No Markus on aina haaveillut siitä, mitä sillä ei ole, ja se ei sitten ole koskaan ollut tyytyväinen siihen, mitä sillä on. Joo, just niin kuin kaikki muutkin miehet. No, entäs tää Laura? Onko se kiinnostunut Markuksesta? Ei. Ai niin. No sehän kuulostaa hyvältä.
voisitko sä mun kanssa ajatella auttaa Elinaa? No mä en ole nyt kyllä ihan varma, että haluaisinko sekaantua toisten asioihin. Juu, en mäkään yleensä, mutta eikö nyt kannattaisi yrittää? Mia. Moi, eikö Saku ole vieläkään löytynyt? Ei. Tiedätkö, mä oon soittanut läpi kaikki Sakun kaverit ja kaikki mahdolliset paikat. Ja poliisille. Eihän sulla ole jäänyt vaan mitään kertomatta. Ei. Siis mä näin Saku viimeksi kaupassa. Se meni vaan ajan pois tolalta, kun se näki Tapani. Jos ne olisi vienyt sen kuulusteluihin, niin ne olisi kyllä ilmoittanut siitä. Eikä ne nyt salassa voi pitää siellä. Niin, no ei varmaan. Hei, mä lähden nyt etsimään sitä. Hei, jos sä kuulet jotain, ilmoitathan mulle. Joo, totta kai. No niin, ja tässä on nää landringit. Miten se on? Ottaako neiti kakteelin? Mä oon ihan kännissä. Kun meidän Elina ei oikein tottunut alkoholiin. Ei jasso, no selvä. No. Tässä tää meidän Valtteri tietää. Mitäs tässä? Tää on lakimies juristi, tää Kallen kaveri. Eikö se oo? Joo. Sulla on kuule hyvä vaikutus mun poikaan. Eikö se oo, Kalle? On, ehdottomasti. Me ollaan Valtterin kanssa kiinnostuneet vähän samoista asioista. Hei, Elina, nyt tanssitaan. Isä, sä oot ihan kännissä. Höpö, minä vien. Hämähäkkiseitin kutoo. Ai, hei, Ulla, mulla olikin justiin sua ikä. Taloyhtiön yleisissä tiloissa tämmönen peli, se on jyrkästä kieltä. Ei kun mehän vaan maistettiin pikku. Eikö sullakin ole työpäivä huomenna? Älä Elinaa syytä. En syytä ketään, mutta ihmettelen kauheasti, että mihin tämmönen peli johtaa. Hei, lopettakaa. Mennään, äiti. Mulla on paha olo. Kalle, annat sä mun takin? Eikä mihinkään nyt, kun hommataan tänne naisia. Joo, tässä talossakin on vaikka ketä. On se Jenni ja Katja ja Hanna ja sitten on tää tää Laura. Se on kans juristi, hei. Terve. Pitäkää ittenne miehinä. Joo. Eikä täällä muut osaa juoda kuin minä. Mun täytyy mennä. Mä tuun mukaan. Ei se käy. Mä haluan herättää mitään epäilyksiä. Mä haluan enää salvella. Mä rakastan sua. Kato, sen mä Tonista opin, että miesten kanssa ei ikinä saa pelata liian avoimesti. Niin aivan. Siis rehellisyydellä ei kyllä miestä pidä. No ei. Ne haluu salaisuuksia. Mikä kylläkin perustuu siihen vaan, että kun ne ei jaksa nähdä vaivaa. Mitä vaivaa? No, että opettelisivat ymmärtämään naista, kun ei ne itse asiassa edes halua ymmärtää, eli niille sopii hirveän hyvin se, että naisilla on salaisuus. Joo, justiinsa. Miestä kiinnostaa kuule vaivan näkö tasan siihen asti, että nainen on saatu sänkyyn. Se siitä sitten. Mitä te nyt oikein höpisette? Miten tää liittyy Markukseen? No, miehet haluaa kato olla voittajia. Ei saa olla helppo saalis, ne haluaa vallottaa. Haluatko sä oikeasti Markuksen? Hyvä. Sitten pannaan suunnitelma täytäntöön. Mikä suunnitelma? Minäpä selitän. Herätys. Joo.
Puumerkki. Mikä toi on? Sä tunnustat syyllisyytesi. Lue ja allekirjoita. Ei kirjoita mitään. Syytetty ylös. Saku Salinia syytetään murhasta. Syytetty on ajanut autoa alkoholia ja kannabiksen vaikutuksen alaisena ilman ajokorttia. Onko sanottavaa? Ei ole, herra tuomari. Syytetty myöntää syyllisyytensä kaikkiin kyseisiin rikoksiin. Huomenta, Jenni. Tuu syömään. Aamiainen. Aha. Kuule. Mä oon nyt tajunnut, että mun pitää etsiä itteni. Mä haluan tietää, että kuka mä niin oikeasti on ja mitä mä haluun. Kiva. Mä en pysty siihen yksin. Mä tarvitsen sun apua. Mä teen ihan mitä tahansa, että sä löydät itsesi. Hyvä. Pakkaa laukkus. Mitä? Ala vetää. Se on paras apu, mitä sä voit mulle antaa. Kato! Tiedätkö muuten, Seppo, että siellä sun ponutehtaalla on hemmetin kylmä öisi? Oliko sä siellä yötä? Joo. Tulin tänne sitten suoraan, kun teki niin pirusti mieli jaffaa. Se Valtteri on hieno mies. Hieno tulevaisuus. Ja niin on Kallellakin, kun sillä on tommosia kavereita. No, kippis. Kippis. Minnekä sä ne naiset jätit? No, mitkä naiset? No ne, joita sä lähdit eilen hakemaan. Ei tullut yhtään vastaan. No, ehkä parempi niin. Toivottavasti se Valtteri ei saanut meistä väärää käsitystä. Ei kai se. No, hyvä, hyvä. Vaikka ei sitä kyllä toisaalta tiedä, minkälaisia tuommoiset juristit pohjimmiltaan on. No, Valtteri on kumminkin kunnon mies. Huomenta. Huomenta. Niin. Huomenta. Epätietoisena tässä kysyy, että minkä takia neiti siinä istuu. Koska mä muutan tänne asumaan. Elina ja Katja on sopinut niin. Elina muuttaa Katjan luo. Ja. Mitä sä hyödyt tästä? Mä olin kännissä, mä olin pilves ilman korttia. Mitä sä haluut? Tappaa mutki! Sä et selviä tästä puhumalla. Tää on sun viimeinen aamus. Mä yritin auttaa Mikaa. Mä yritin pelastaa sun pojan. Usko nyt! Jos mä jotenkin pystyisin palauttaa Mika henkiin, niin mä tekisin sen, mutta mä en voi. Sä tapoit Mika. Enkä tappanut. Se ei itse pystynyt ajaa. Mä yritin viedä se sairaalaan. Älä teeskentele. Mä yritin auttaa. Allekirjoita nyt tää paperiin, päästään tässä asiassa eteenpäin. Ei mulla ole kynää. Se on ladattu. Älä sit tee mitään, tää voi vaikka laueta. Ammu. Mä lähden nyt menee ja sä et maa sille mitään. Anna mulle anteeksi. Älä jätä mua yksin. Älä mene. Mika. Älä jätä mua yksin. Mika. Mitä vittua?